Tällä videolla katsotaan tämmönen spiraalikyykystä tehty versio, missä liikutaan aina joko yhdellä jalalla ylös ja alas, tai sitten jos haluaa helpottaa vähän sitä kyykkyvaihetta, niin sitten tullaan ihan perinteisellä kahden jalan kyykyllä ylös ja alas. Ja tässä siis tosiaan yhdistyy se spiraalikyykky, jota ollaan aiemmin tuolla päivittäisessä harjoittelussa hiottu, ja nyt tehdään sitä enemmän tämmöinen kyykkymäinen harjoitus. Lähdetään vaikka alkuun tästä kahden jalan versiosta, eli siellä tulee aina ensimmäisenä se kyykky alas. Mä kierrän toiselle puolelle puoliväliin ja tullaan takaisin ylös. Näin. Siinä spiraalikyykyssä käytännössä noustaan ensin sinne päkiöille. Toinen jalka lähtee kiertään, toinen jalka painuu pois tieltä. Voi pysäyttää tähän tai laskeutua sinne istuma-asentoon. Saa käyttää koko ajan käsiä apuna. Käydään molemmilla puolilla. Tullaan siihen päkiäkyykkyasentoon. Joko nousee tästä suoraan ylös ikään kuin hindukyykkynä, tai sitten ennen kuin lähtee nousemaan ylöspäin, kantapäät lattiaan ja sieltä kyykky ylös. Näin. Mikäli haluaa vähän lisähaastetta, niin lähdetäänkin nyt tekemään yhden jalan kyykkyä. Ja käytännössä se lähtee nyt sieltä spiraalikyykystä. Ei oikeastaan väliä, haluaako lisätä nyt tänne tämän haara-asento tai haara-istunnan. Mutta se lähtee sieltä spiraalikyykystä. Mä vaihdan ensin puolta ja tuun toiselle puolelle spiraalikyykkyasentoon. Nyt mun oikea jalka on siellä kyykkyjalkana, noustaan ylös yhden jalan kyykyllä, tullaan kontrolloidusti alas. Kierretään toiselle puolelle, pysäytetään, nyt on vasen jalka, kyykkää ylös ja kyykkää alas. Näin. Tärkeitä pointteja tuossa kyykyssä, kun tehdään yhden jalan kyykkyä. Silloin kun me ollaan kahden jalan varassa, on tietysti helpompi tasapainoilla siinä, mutta myös saadaan vähän eri lihaksia siihen apuun. Varsinkin reiden lähentäjät on hyvin mukana aina kahden jalan kyykyssä, kun me kyyketään siellä. Nyt kun me ollaan täällä yhden jalan kyykyn tai yhden jalan varassa, niin niiden lähentäjien rooli muun muassa ei ole niin suuri, ja me joudutaan enemmän kontrolloimaan sieltä lantiosta sitä. Ja myös pidetään huolta, ettei se koko jalkapöytä ja nilkka anna periksi siellä, että se ei tavallaan petä sinne sisälle päin. Koska jos tästä yrittää lähteä kyykkäämään, se asento hajoaa tänne, niin se ei hirveästi tue sitä asentoa. Ja kannattaa käydä tsekkaamassa sieltä kyykyn valmistavista harjoitteista, mitä kerron siellä siitä kyykkyasennosta, niitä samoja vinkkejä, mitenkä aktivoida sitä lantiosta ja mitenkä pitää se jalkapöydän tuki siellä hyvänä, niin ne löytyy sieltä videosta. Lantio tukee, polvikulma pysyy kontrollissa sillä, ettei se petä kontrolloimattomasti sinne sisälle. Ja mikäli sulla on joku teline, sä voit ihan hyvin ottaa vaikkapa siitä voimistelurenkaista kiinni. Kontrolloidusti laskeudut alas, päästät renkaasta irti, kierrät toiselle puolelle,
otat renkaasta kiinni ja kyykkäät ylös. Avustettu kyykky alas, irti renkaista ja mennään sinne toiselle puolelle. Eli siinä kaksi vaihtoehtoa. Joko tehdä spiraalikyykky ja tulla aina käymään siellä ylhäällä kahden jalan kyykyllä, laskeutua alas ja kahden jalan kyykyllä ja sitten tehdään spiraaliliikkeet siihen jatkeeksi. Tai sitten tämä yhden jalan versio, missä vaihdetaan puolta spiraalikyykyllä ja tullaan vuodatellen oikealla jalalla ylös, oikealla jalalla alas, vaihdetaan puolta ja tehdään sama sinne vasemmalle puolelle. Lähdetään näillä liikkeelle. Mikäli oot harjoitellut pistoolikyykkyjä, niin annetaan ekstrana, ja huom ekstrana, annetaan tämä vaihtoehto, jossa tehdään pistoolikyykkynä se yhden jalan versio. Eli kun me tullaan sieltä spiraalista, tähän jalka ojentuu, pistoolikyykky, takaisin alas, jalka koukkuun, puolen vaihto, ylös, kontrolloitu lasku ja sieltä puolen vaihto. Ja tietenkin näitä voi aina varioida oman jaksamisen mukaan, lähtee vaikeammasta, siirtyy helpompiin versioihin sitä mukaan kuin väsy. Mutta otetaan varman päälle, ei kuormita liikaa sitä kehoa, muistetaan myös, että näissä liikkeissä tärkeintä on se, että pystytään pitämään se hyvä kontrolli, ei lasketa mielellään toistoja, vaan keskittyy siihen, että hyvä asento pysyy ja se ei missään tapauksessa ei saa tuntua siellä polvissa pahalta, lantiossa, alaselässä eikä missään muuallakaan. Kokeillaan ja mennään oman fiiliksen mukaan.